Apua. Äiti, kato, mä löysin. Oi! En mä oo muistanutkaan tätä. Tosiaan, tää laatikko on yhtä vanha kuin minä. Ja täällä on kaikkia mun vauvakamoja. Toisin sanoen kaikkia vanhoja vaatteita, jotain vihkoja, jossa jotain juttuja ja sellaista. Ja mä ajattelin nyt käydä näitä läpi teidän ja mun äidin kanssa. Oikeastaan mä oon söpöntää känsi. Joo, ajattelin, mä oon ostanut tää. Vissi ennen kuin sä oot syntynyt. No mä en muistais mitä täällä on. Mäkään tiedä. Siitä on oikeesti aikaa monta vuotta, kun mä oon viimeistä katsonut tätä, mutta joo. Oh my god. Siinä on sun ensimmäinen kalenteripyyhe. Sitten tässä on 2001, oot 1-vuotias ollut, niin tämmönen. Tää on koira-aiheena, kun sä keräsit kaikki koirajuttuja. Mun pakko juoda vissu. Seli. Viskiä. Vissyä. Oh my god! Se oli ihana, se oli niin ihana. Se on aivan ihana. Joo, kun sulla olisi tämmönen koira, muistaaks ne dalmatialaispehmokoirat? Mutta on lehmä. Kato, kui pikku tää on tämmöstä. Tää on sun niin tää on sun ensimmäinen kun sä oot ommellut koulussa tämmösen. Tää oli niinku varmaan, olisiko ollut äitienpäivälahja. Mikä tää niinku on? No se on tää pöytäliina. Välillä on tunnea. Miten mä oon päässyt oikeesti käsitellä tunneilta läpi? Tää on keskeeräinenkin. Kun et sä ollut käsitöissä oikein silleen Oh my god, tää on niinku ehkä paras koko tässä niinku laatikossa. Mä muistan, että tätä me ollaan katsottu joskus niinku aikaisemminkin. Täällä on näitä ihan niin perunapääpiirustuksia. 2 vuotta 4 kuukautta. Joo. Äiti ja Mandimain hetkinen. Ja musta oot tehnyt tämmösen pitkän ja hoikaa. Musta tuntuu, että se on vähän toisinpäin silleen, nyt kun katsoo, että on lyhyempi ja pyöreämpi. Silloin kun mä oon syntynyt, Suomen presidenttinä oli Tarja Halonen ja pääministerinä Paavo Lipponen. Oli 52 senttiä pitkä ja painoin 3550 grammaa. Ja mun silmäväri oli tumman sininen. Niin. Ja sit kaikki sanoo, että sulla tulee siniset silmät ja mä sanoin, että ei tuu kun on ruskeet. Hiusteni väri ruskettava. Miten se on mahdollista? Saanko 300 € lahjaksi vai? Silloin oli markka. Ei, 1999. Ei, mutta silloin oli vielä markatkin käytössä. Paljon 300 markkaa. 50 €. Oi, mä oon aika rich bitch heti pienenä. Mun mummi halusi varmaan tehdä musta jonkinlaisen prinsessan. Nimittäin nämä mekot on suuri osa niin mummin ostamia. Oi, että tuo ihana mekko. Ihan sikasöpö. Eikä mä kestä! 8 viikon ikään sulla oli noin tumma tukka. Kato pikkujalat! Miten siis jalat voi olla noin pienet? Mut siis käsi. Ja sitten kun sulla oli tommosia ihme hampputukkaa. Minkä ikäinen? Tässä mä oon vuoden ikäinen, mulla on näin paljon hiuksia ollut. Nykyään mulla lähtee tän verran hiuksia, kun mä oon harjannut hiukset. Ja mä olin 11 kuukautta silloin, kun mä kävelin eka kertaa ilman tukea. Sä opit polkupyörällä ajaa tosi nuorena. Ilman apupyöriä. Et sä varmaan ollut joku vähän päälle 2-vuotias. Mä muistan sen päivän, kun mä opin ajamaan ja mä apurattailla. Mä Hane työnsi silleen ja sit mä vaan menin näin. Sit mä tajusin siinä jossain vaiheessa, että Hane onkin päästänyt irti. Sit mä katsoin näin, että mä kaaduin. Arvaa mikä sun ensimmäinen sana on ollut? Äiti. Yes! Yeah! Ei tullut yllätyksenä. Mitä muut siellä on? Äiti, hei, pappa, oho, pallo, kukka, pipi. Mä olin 3-vuotias, kun mä otin korvakorut, mutta mä muistan, otin vaan toiseen korvaseen. Täällä lukee, että ääpä on tarkoittanut kärpästä. Joo, sulla oli semmosia ihme omia sanoja. Ääpä. 2-vuotiaana selitin joku papu pataa pitkiäkin lauseita ja ainakin äiti ymmärsi jo kaikki. Mitä Teija teet? Hyppää korkeampaa. Mä oon ollut silleen, äiti hyppää korkeampaa. Mä en jaksa sua enää. Nukke mukaan. Täällä on kaikkia ihania piirustuksiakin. Mandimain oma kuva. Siis sä oot taas tänne hoikka. Mitkä noi on? Kädet lähtee täältä korvasta. Kädet lähtee täältä ja jalat lähtee niinku tästä näin. Ja sit mulla on vielä joku antenni. Oma kuva. Mä katsoin, että tää on noitaakka. Moi. Täällä on vanhoja kuvia musta. Mä oon oikeesti aika söpövauva sittenkin. Täällä on sun 1-vuotis, 2-vuotis synttärit ja... Ei, tuolla on Kikikin. Oi, siis Kiki on niinku mun favorite nukke, niinku ever. Onko sä ollut heitä tekemässä kakkua? Näyttää vähän siltä. Joo, toi on joo se, kun se tuli auton mukana ja se oli lässähtänyt. Yllätys. Oh my god, mä oon söpö. Siis toi kaksari on niinku... Goals! Aika monta pakettiakin on. Oh. Onks tää se, kun mä kaadosin joulukuussa? Koska tuolla se iso koja. Joo, 3. joulu oltiin jo sit 2. Se oli kauhea kävelemään. Tiedätkö, sä kävelit siis kilometrit tolkulla. Tiedätkö, aina piti ja arva, mihin sä halusit lähteä. Hautausmaalle. Joo. Oikeesti? Juu. Onks mulla joskus ollut keltaista tai tämmöstä oransia päällä? On, se on mummi ostanut. Mä haluan äiti oman lapsen, mulla on kauhean vauvakuume nyt. Ei kiitos. Tää on mun aivan ensimmäinen nalle. Ja sä et ollut semmonen, että sä pistät suuhun mitään niin kauheasti. Okei. Se on semmonen niinku koriste. Tän on saanut vissiin ristiä siihen.
kakkukoristeeksi, mutta kun eihän sulla ole ristiäisiä Niin, mulla oli vaan nimenantojuhlat. Tää oli mulla päällä. Nämä oli ihan just nämä hörsylät. Siinä on nyt semmonen podi ja nyt sulla on tämmönen Niin, okei, sitten takki. Oi, se oli ihan. Se oli sun lemparitakki. Lempari. Lempari. Sä sait Makkelta taijat tämän yksivuotissynttärilahjaksi. Sä saisit aina halunnut pitää tätä päällä. Mistä on säännätti? Tääkin on yksi sellainen muisto, kun sä oot halunnut pitää synttärit tai jotkut juhlat, niin sä oot halunnut ostaa tämmösiä servetteitä. Ihan järkyttävää. Mut sä oot itse halunnut. Mä en oo koskaan nähnyt mun pappaa, eli äidiniskää silleen niin terveenä. Mutta nää on yksi semmonen tosi tärkeä muisto. Pappa on tehnyt nää ite joskus niinku sairaalassa. Toi äsken oli niinku äitille tehty. Ja tää taas sitten mulle. Tää on ihan superhieno. Ei pikkunen jalka. Siis miten jalka voi olla näin pieni? Kato nyt niinku pikkunen jalka. Miksi aina pitää lässyttää? Niin mä mietin kans, miksi sä lässität. Pikkunen ruseettikin. Oh my god, tutti. Muistako silloin, kun mä olin vähän vanhempikin jo? Ei, tää ei oo tutti. Ei kun tää on sun ensimmäinen tina. Sitten lisää mekkoja. Nää on Tuula ja mummin tekemät vissiin. Tekevät. Tää on ainakin Tuulan tekemä tämä. Miten joku voi saada tehdä tällaisen? Jos niinku vertaa sitä, minkä oli tuossa aikaisemmin videolla se mun tekemä käsityö ja vertaa tähän, niin vähän ehkä eroa. Mutta kato, kun hyvin tääkin sopeis nyt. Niin tähän huulipunaan. Ja tää on mummin ostama yksivuotismekko mulle. No yksivuotiskuvaus, niin mulla on niinku niissä päällä tää mekko. Tää on pikku sukkahousut. Tästä on ihan sikasöpöt. Tässä on mun aivan ensimmäinen tyynyliina. Mä yritin avata tätä, tää oli niin pieni, mutta siis se oli tän kokoinen. Oli tommosia röyhelöhattuja, ei se niin päin tuu kuin näin päin. Ai. Sun hiuksi. Kuka säilyttää oikeesti hiuksia? Minä, sulle. No eikö sun kiva nähdä? Wow, tosi kiva. Ei herra jesta, äiti. Musta vähän sairasta. Ihana mekko, tää on kiva kangasta. Täällä on tutti. Siinä on sun ensimmäiset tutit. Haluaisitteko imeä tällaisen tuttia? Tää on niinku semmosia vaippoja, mikä on ensimmäisiä niinku vaippoja. Nyt kun avaisikin tällaisen pieni yllätys, niin... Se on ihan kamala. Mä haluaisin säästää sun ensimmäiset riippulit tänne. Täällä on vielä muutama... Tälle joulusaikaan. Tässä on mun ensimmäinen tonttulakki. Tässä on mun ensimmäinen lakana. Mihin kellon aikaan mä syntynyt? 22-28. Hyvä. Oliskin sanonut jotain ihan muuta. Mä olisin suuttunut. Sitten mulla on tämmönen ihana tämmönen tuttikoru vielä. Ajattele, kun jäkki on mennyt 16 vuotta. Niinpä. MP siitä. Tämä oli mun mielestä oikeastaan aika mielenkiintoinen. Piti vähän niinku palata ajassa taaksepäin ja sai muistella tämmöisiä vanhoja aikoja. Ja oli tosi kiva nähdä just noita vanhoja vauvakirjoja ja vanhoja hiustupsuja. Kiitos kun katsoit videon. Toivottavasti tykkäsit. Jos tykkäsit, niin paina peukut ylös. Ja kertokaa ihmeessä kommentteihin, onko teillä tallessa paljon teidän vanhoja vauvavaatteita tai jotain tutteja ja vastaavia. Me nähdään seuraavassa videossa. Moikka! Sunkin pitää. Moikka! Moikka!